Moikka taas kaikille ja se oli siis tämmönen reagointivideo ja sen nimi on Lesboemmi. Tää. Sitten aletaan kattoo. Moi eli no oota. Mitä helvettiä toi äsken teki? Näinkö te ihan selvästi se pussasi yhtä tyttöä? Tää oli vitsi. Mitä sä pikkutyttö oikein oot tehnyt siellä sängyssäs? Joo. Eli älä tule kameraan. Joo. Eli. Ketä toi on? Pitää mun tukka. Tää sun teheen. Niin, sotkussa oli joo, mä oon lesbo Hannan kaa. Tommonen niinku vittu pikkutyttö. Sä oot joku, vois ottaa 8-vuotias pikkutyttö. Joskus tehdä video siitä, no ja seksiä. Kuuliks te seksiä? Suudellaan. Te edes varmaan osaakaan mitä suudella. Joo. Tää on mun eka video YouTubessa. Mä oon niinku tehnyt videon YouTubeen. Ja mulla on korvisreijät. Ketä kiinnostaa solokorvisreijät? Ketä kiinnostaa? Ketä fanittaa sitä? Tulkaa tietenkin fanittaa. Ei tommoista pällinaamaa ketään fanita. Tässä on nämä korvisreijät. Mut tulkaa tietenkin fanittaa, että Katot se ilmettä. Kato tossa. Tossa teet. Kato nyt se ilme. kysykää vielä, jos joku haluaa. Mun pitää mennä. Moikka! Ja muistakaa vahintaa. Moi! Se oli sitten tämä. Se oli sitten ensi kerralla taas moro.